hauska nähdä, että talo on täynnä väkeä. Joo. No niin, mahtava aina tulla Suomeen ja nähdä niin kuin omaa kansaansa. Ette tiedä, mitä se on, kun koko elämän joutunut olemaan vieraan kansan seassa. Sillä ei suomalaisesta koskaan tule muunlaista kuin suomalaista. Kyllä ne sinnit vaan on sitkeitä porukkaa, niin ne ruotsalaisetkin toteaa siellä. Joo, ja sitten joka kerta kun astuu tähän maahan, niin on semmoinen kotoinen tunne. Ja tiedätkö mitä, kun mä tänne tulin tänään, niin mä tapasin erään ihanan ystävän täällä näin. Voitko nousta seisomaan, kaikki näkevät sinut. Voitteko kuvitella, hän on minua pitänyt pienenä vauvana sylissä ja hoitanut, olla minun asunut minun naapurissa siellä Hirvijoella Kauhavan kylällä, missä olen syntynyt. Että näin nämä juuret tuntuu hyvin ihanalta, kun tulee tänne näin, tuntuu niin kotosalta. Ja mä muistan oikein ensimmäisen kerran, kun mä Kauhavalla kävelin ja yhtäkkiä tuli semmoinen tunne tai semmoinen ajatus, että vau, wow, täällä on maita, missä minun isät ja isoisät ovat tönkineet pellossa ja sinne on heidän hikipisaransa tippunut ja kuka tietää, vaikka vähän vertakin, kun käsivoimien piti työtä tehdä, että kyllä tämäkin maa on mulle rakas. Ja sitten kun mä ajattelin, kun isä aina kertoo, kun hän oli sodassa ja puolusti tätä maata, niin ajattelin, että wow, minun isäkin on nuoruutensa uhran, niin kuin monet muutkin täällä Suomessa, ette tiedätte, mutta se tuntuu, kun se niin kuin tulee näin lähelle. Niin siksi Suomi on minulle niin rakas. Ja oikeastaan kun ajattelin, siitä ei ole niin pitkä aika. Me oltiin menettämässä tämän ihanan maan, kerta kaikkia. Ja nyt tuntuu niin kuin suku seuraa, että suomalaiset ottaa sen niin kuin näin päivän selvänä, että joo, me tullaan omistamaan tämän maan ihan noin vaan. Mutta mä sanon, että jos ei täällä jotakin ala tapahtumaan Suomessa, niin Suomi voi olla taas muistavaa. Monta sataa vuotta Suomi kuului Ruotsiin, ennen kuin sitten Venäjä sen otti ja sitten Suomi tuli itsenäisesti. No, kyllähän te nämä olette lukenut koulussa paremmin kuin minä. Mutta kun ajattelee, niin kuinka nopeasti aika lentää niin, ja mitä tänään tapahtuu tuolla Euroopan suuressa maailmassa, niin ei enää mikään ole niin varmaa kuin epävarmaa. Siksi meidän pitää ihan rukoilla senkin puolesta, että Jumala armahtaa meidän maata. Ja tosissaan vielä tänä päivänä, niinhän Raamattu sanoo, että teidän tulee kiittää sitä, että te saatte vapaasti kokoontua ja pitää kokouksia ja iloita. Me pidämme tämän ihan itsestään selvänä asiana. Tässä yöllä kattelin YouTubesta semmoisen videon, kun Kiinaan ihan näinä päivinä vietiin erääseen paikakuntaan raamattu. Ja voi näitä ihmisiä, miten ne otti ne raamatut vastaan. Ne oli suuria matkalaukkuja siinä täynnä raamattuja. Kaikki vaan meni sinne heti saadakseen ensiksi. Ei kukaan niin kuin ottanut toisia. Kaikki sinne vaan sinne matkalaukkuun. Ja kun ne sai sen yhden raamatun, olisitte nähnyt sen, kuinka ne otti sen ja piti sitä näin jo suuteli. Heille se ei ollut ihan itsestäänselvä asia, että oli vapaus, vaikka me kuullaan tänään hyviä viestiä sieltäkin päin, mitä Jumalan henki tekee Kiinan valtavassa maassa, kun hän pelastaa siellä ihmisiä. Mutta se vapaus, mikä meillä on täällä Pohjolassa, monet uneksii vaan siitä. Että joka aamu, kun heräät, niin sano huomenta Jumala, kiitos, että saan herätä vapaassa maassa. Ja oikein janoa tätä. Tämähän meni aivan ihan isänmaalliseksi puheeksi, mutta ei siinä mitään. Toivottavasti sinäkin ystävä siellä videossa olet samaa mieltä, että kannattaa niin kuin taistella Suomen puolesta ja iloita tästä, että meillä on vapaa Suomi. Halleluja. Mutta todella, niin kiitos Jumalalle, että hänellä on niinku ratkaisu tähänkin. Että halleluja, kunnia Jumalalle, joka voi tehdä paljon enemmän kuin mitä me voidaan pyytää. Ja tämäkin ehkä
kuuluu tälle alueelle, että joku vielä lähti jonkun rukouspyynnön Ylihärmeän Kankaan koulun puolesta, ja sitten siinä on muutakin asiaa, mutta tuota, kuitenkin niin viedään sekin vielä tässä rukoukseen. Ja tässä jo rukoiltiin koulujen puolesta, että Jumalan sana jälleen sinnekin saisi tulla, ja mä tiedän, että se tulee menemään sinne väkevästi. Kun se saa ensiksi Pyhä Henki meidät kiinni, niin halleluja, siitä se lähtee. Me todella palvelemme ihanaa Jumalaa, joka voi tehdä paljon enempi kuin mitä me jaksamme pyytää. Paavali, kun se tervehti Efesolaan, sanoi, että rauha teille, armo teille ja rauha Jumalalta meidän isältä. Musta se on niin jännä sana, iskältä terveisi. Kato, semmoinen, joka lukee Raamattua uskonnollisesti, se ei näe tätä ihanaa sävyä, mikä Raamattu haluaa sulle antaa. Mikä on ihan niin kuin Jeesuksen isän meidän rukouksen verrattavissa, kun he pyysivät, että Jeesus, ei me nyt olla niin kiinnostunut siitä, miten sairaat paranee ja miten ihmeitä tehdään, mutta opeta meille, miten voidaan olla noin yhteydessä Jumalaan kuin sinä olet. Opeta meidät rukoilleen. Hän sanoi, joo, rukoilkaa. Isä meille, joka taivaassa olet. Isä, joka tulee niin lähelle. Iskä. Ihan. Mutta kuitenkin taivaassa. Kaiken luoja, kaiken Jumala, jonka edessä meidän kaikkien pitää tehdä tiliä eräpäivänä. Ja tästä Jumalasta me julistamme, ja hän on ottanut sen ensimmäisen askelen meidän suuntaan ja haluaa kutsua meidät jälleen siihen lapsyhteyteen. Rauha teille, niin kuin vaimoni täällä sanoi, ja sekin on niin valtavan laaja käsite, mitä Jumala meille haluaa sillä rauhalla. Ja armo Jumalalta, meidän isältä ja Jeesukselta, Kristukselta, hän aloittaa Efesolaiskirjeen. Elikkä, mitä on armo? Se on kaikkia, mitä Jumala sulle haluaa antaa. Se ansaitse sitä, mutta siellä on niin paljon. Ja Paavali puhkee oikein siinä kiitoksessa, ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka on siunannut meidät kaikessa taivaallisessa, kaikella hengellisellä siunauksella. Oi. Tästä haluaisin puhua tästäkin aiheesta tänä iltana, kun ajattelee sitä, että hengellisellä siunauksella, mitä se on. Kun ajattelee, että taivaassahan on kadut kultaa. Ja taivas on hengellinen maailma. Taivas, siellä on pärlyportit, siellä on jasmia ja siellä on vaikka mitä pärlyjä siellä. Ja kaikki tämä on hengellistä. Katsopas, monet lukee tätä kirjaa väärin. Ne luulevat, että tämä kirja on joku, toiset luulevat, että se on historian kirja. Sitten ne ymmärrä sitä, ettei ne saa oikein tätä niin kuin loogiseksi, että Jumala loi maailman kuudessa päivässä ja lepäs seitsemässä päivässä, sitten ne laskee hirveästi Aatamista Nouaan ja Abrahamiin ja kaikki Iisakit ja Jaakobit ja Davidit ja Messias, ja että näin, ja sitten että maapallo pitäisi vaan olla tämän ikään. Ei Raamatun tarkoitus ole kertoa sulle mitään historiaa, vaan se haluaa kertoa sulle, miten sä voit pelastua. Se haluaa kertoa sulle tarpeeksi paljon, että sä voit pelastua. Että sä voit saada armosta kaiken sen hengellisen, mikä on enempi kuin kun sä ymmärrät. Ei tämä ole vaan mikään hengellinen kirja. Tämä on Jumalan puhe meille. Ja kun hän puhuu hengellistä, niin se on kultaa, se on timantteja. Se on hyvinvointia, se on terveyttä, se on Pyhällä Hengellä täyttymistä, se on syntien anteeksi saamista. Se voi tehdä kaikki, mitä tuolta tulee, mutta se tulee, Paavali sanoo, armosta. Se voi ansaita sitä. Ei. Armosta te olette pelastettu uskon kautta. Eli kun Jumala antaa armoa, niin sun täytyy olla ottamassa sitä vastaan. Miten sä otat sen vastaan? Uskossa sä otat sen vastaan.
Ja tänäkin iltana mä toivon, että sä oikein uskossa haluat ottaa vastaan sen, mitä Jumala haluaa tänään tiputtaa sinun yllesi. Sillä ei ole rajoja, mitä Jumala haluaa meille täällä tänä iltana antaa. Mutta meidän epäuskomme voi, tai meidän epäilymme, tai ette me uskalla, tai ette me ymmärrä. Siksi mä haluan teille puhua tästä meidän iskästä, joka haluaa. Niin Paavali, ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, kun on siunannut meidät kaikessa taivaallisessa hengellisellä siunauksella. Kun hän jo ennen maailman perustamista päätti meidät hänen yhteyteensä. Se on hänen koko päämääränsä, viedä meidät yhteyteensä. Ja siinä puhutaan, että me ollaan hänen lapsia. Ja kun Jeesus puhuu meistä ja sanoo, että me ollaan iskän lapsia, niin hän sanoo, että jos te olette niin hyviä mukamas ja te ymmärrätte antaa pojalle leipää silloin, kun se pyytää, ettekä anna sille käännettä. Niin kuinka ihmeessä te ajattelee, että Jumala, joka vaan on hyvä, joka on pelkästään hyvä, se karvanen kaveri, saatana, se on paha. Se ei ole mitään muuta kuin paha, mutta Jumala on vain hyvä. Ja hän on paljon parempi kuin kukaan isä täällä. Hän on paljon parempi iskä, mutta hän on taivaan kuningas. Halleluja. Mulle ehkä tämä on helppo ymmärtää, kun mä nyt olin kesällä meillä häätkin siellä näin, niin siellä istui yksi onnellinen isä, yksi kuningas. Ja hänellä oli tyttö, joka meni naimisiin ja siellä nähtiin pieni lapsenlapsi, joka tykkäsi, että häät on hirveän kurjat. Se siellä kiemurteli. Ihan tavallisia ihmisiä, mutta sille tytölle, joka meni naimisiin, tämä kuningas oli iskä. Ymmärrät sä? Ruotsin kuningas on hänen isä. Siis hänen status on, okei, nyt ei meidän kuninkaalla niin hirveästi enää ole valtaa, kun kuninkaalla on ennen ollut, mutta kuvana mä ymmärrän sen jotenkin, ehkä. Teillä on vaan presidentti täällä ja sen voi potkii pois ja sillä lailla, mutta meidän kuningasta ei saa lähtemällä, ei edes rautakangilla. Se on mitä se on, kun se kuolee, jos ei se itse abdikeeraa, mikä se suomalainen sana sitten on. Mutta että hän on kuninkaaksi syntynyt ja perilliseksi, niin hän on sitä, mitä hän on, vaikka hän on iske. Ymmärrätkö mitä mä yritän sulle sanoa? Siis Jumala taivaassa on kuninkaiden kuningas ja herrain herra. Kaiken isä ja läpi hyvä. Mutta pyhä. Mutta pyhä. Niin hyvä, mutta pyhä. Jos hän ei olisi näin hyvä, niin meitä ei enää oltas. Koska eräänä päivänä tottelemattomuus teki sen, että me langettiin pois hänen yhteydestä. Hän loi ihmisen kuvakseensa, kaltaisekseen, joka eli jatkuvasti hänen yhteydessä, avoin hänelle. Niin kuin tämä lasi, avoin hänelle. Joka päivä ihminen sai nauttia, mitä Jumala antoi hänelle. Ja koko planeetta oli hänen. Ja täys rauha oli täällä. Mutta myös sinne paratiisiin Jumala pani sen puun, josta he eivät saaneet syödä ja kuitenkin he söivät. Nyt jos tässä ei olisi vettä tässä lasissa, mä kääntäisin sen ylös alas. Ja niin on ihminen siis nyt, että hän ei enää ole, mitä hän oli alussa. Hän lankesi ja hänestä tuli syntinä. Ja kun Jumala sitten näki, että nyt hyvänen aika ihminen on syntinen ylösarvis, niin hän joutuu ajamaan sen pois paratiisista, ettei se vaan söisi elämän puusta myös ja eläisi ikuisesti syntisenä. Hän rakkaudessaan sen teki, koska hän oli jo suunnitellut pelastuksen. Eli vaikka ihminen oli nyt ylös alas tässä maailmassa eikä voinut ottaa enää
Jumalalta sitä hyvää. Vaan me näemme jo heti ensimmäinen ihminen tappoo, tai jotka syntyvät, tappoo veljensä. Ja syntiä mitä tahansa, niin voi sanoa, että kun heille syntyy lapsi, joka tappoo toisia, ja syntyy lapsi, joka tappoo toisia. Kaikki olemme eläneet siinä semmoista elämää, mikä ei ole sitä elämää, mikä oli niin kuin Jumalan edessä. Ja Raamattu sanoo, niin me olemme kaikki syntiä tehneet. Ja Jumalan kirkkautta vailla. Vaikka Jumala haluaisi, että me olisimme kirkkaudessa. Ja niin, tässä maapallossa on tämmöisiä laseja ylös alas ja täällä me vaellamme, vertaamme toinen toisemme, että eihän minä nyt niin kauhean paha ole, kun mä katson mitä tuo on tehnyt ja tuo on tehnyt ja oikeastaan mähän olen aika fiksu tyyppi. Ja me verrataan niinku itseämme niinku oman standardin mukaan, emmekä ymmärrä, että Raamatussa on, että kaikki on syntiä tehnyt, kaikki on pois poikemmin, kaikki on Jumalan kirkkautta vai? Ja sitten vielä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on ikuinen elämä Jeesuksessa, Kristuksessa, meidän Herrassa. Eli Jumala rakasti meitä ja ajatteli, että hän ei halua meitä tuhota, hän haluaa meidät pelastaa, koska hän edelleen rakastaa meitä, vaikka me olemme langenneet. Ja hän tekee sen ainoalla mahdollisuudella, mikä hänellä on, parhaalla mahdollisuudella, kalleilla. Me aina ajatellaan, miten mä saisin halvimmin sen ostettua, miten mä saisin sen ostettua kaikkein halvemmilla, halvemmilleksi se sanotaan. Halvemmilla. Niinkö se sanotaan, halvemmilla. Tai sitten esimerkiksi, kun koulussa tehdään tenttiä, miten mä läpäisisin. Ei ollenkaan niin kuin tuo Efraimi ja Kajan tytönpoika, että täysillä pisteillä. Mä haluan läpäistä täysillä pisteillä. Ei, meillä on koko ajan se ajatus, että miten mä selviän sillä pienellä. Ja varsinkin kun kolehti tulee, niin mikä on se pieni, mitä mä voin antaa? Pikkupoika kysyy isältä. Isä, mitä sä tein? Sä oot ainoa, joka sait sen kolehtihaavin kilahtaa. Ei se, puhutaan sitä kotona sitten. Äiti kertoo yhdestä nuukasta miehestä tuolla Pohjanmaalla, siellä Kauhavan suunnalla. Se oli opettanut kans poikiansa hirveen nuukuuteen. Sitten se sammut illalla valot, kun ei enää luettu eikä mitään. Se istuttiin pimeässä. Pojat kysyi, mitä varten meillä on näin pimeätä? Me säästetään sähköä. Ja sitten isä pani eräänä päivänä sähköt päälle, niin poika istuu silleen, että sillä on housutkin tuolla linkoissa tuolilla. Isä ymmärtää, että nyt poika säästää housujansa. Ja sanoo, että nyt sinä olet oppinut läksyn, nyt sä saat lähteä maailmaan. Mutta tämä on niin ominaista meille, että miten vaan halvalla saa, niin sitten aina vertaa hinta, ei saa maksaa. Mutta kun se on niin ihanaa Jumalan kanssa, kun oikein hän täyttää ilolla ja riemulla ja niin, että oikein on melkein kuin juovuksissa, niin kyllä se sydänkin avautuu antamaan. Tuolla laivalla me todettiin, kun me oltiin sinne illalla syönyt, kaikki tuli hyvin hiljaa sinne pöytään. Istuu varovasti. Kävi ottamassa pieniä paloja lautasille. Söivät nätisti. Saivat viiniä kuppi. Volyymi alkoi nousemaan. Ja kohta siinä kun oltiin tunnin, niin siellä oli niin korkea volyymi siellä ruokalassa. Ja sitä ruokaa syötiin ja mä sanoin vaan vaimotin, joo, tuommoista. Se on kun ihminen oikein vapautuu ja iloituu, niin kyllä se äänikin tulee. Oi, kun Jumalan henki saa meidätkin oikein humaluttaa niin, että meistäkin tulee tuommoisia. Jumun on just semmoinen, että se tulee, niin ei se väliä. Se ottaa kukkaronsa ja sanoo, minä maksan minut.
kaikille siinä, niin anteeksi nyt, jos minä puhun näin, mutta mä vähän läksytän tätä uskonnollisuutta, jota mä niin vihaan kanssa, että pitää olla niin harras kirkossa, ei saisi oikeastaan nauraa eikä mitään illoa pitää, se on kauheita. Se voi olla ihan siitä karvasesta johtuvuutta, että jos minä iloitsen. Ei. Kuinka paljon Raamatussa on, että kuinka Jumala haluaa antaa rauhan, armon ja ilon. Jumalan valtakunta on oikein iloa, siellä sanotaan. Halleluja! Katsokaa, Jumalan taivaassa kaikki on iloisia. Siellä ei säästetä. Hän pani sen parhaan pelastukseen. Ja hän lähetti poikansa. Hän tuli tänne ihmisenä, mutta hän oli avoin Jumala. Ja mä luen Raamatusta, kuinka hän vaelsi meidän keskellämme. Täällä näin. Ihmisten keskellä. 30 vuotta. Hän eli sitä elämää, mitä me emme pystyneet elämään. Aivan puhasta elämää. Koska Raamattu sanoi, että hän ei tehnyt yhtään syntiä. Ei ollut mitään syntiä hänessä. Jos olisi ollut pienikin synti hänessä, hän olisi ollut samassa kohtalossa kuin me. Mutta hänessä ei löytynyt mitään. Ja hän opetti meille, mitä on puhas elämä Jumalan edessä. Mitä me ollaan menetetty, minkälaista se on. Mutta ihmeellistä oli se, että kun hän oli ihminen, hän ei voinut tehdä yhtään ihmettä. Ei edes kärpästä parantaa 5-vuotiaan. Eikä muuttaa viiniä 15-vuotiaana. Eikä herättää ketään kuollutta 18-vuotiaana. Ei ollut vielä aika. Kun on 28 vuotta, niin ei vieläkään silloin pystynyt mitään ihmeitä tehdä. Hän oli vaan se hyvä Jeesus nasaretilainen. Ja Raamattu sanoo, että hänellä oli hyvä maine. Siis tosi fiksu poika. Koskaan on tehnyt ketään, ei kiusannut edes linnun poikasta. Siis Jeesus. Mutta kun hän täyttää 30 vuotta, niin Raamattu piirtää meille niin nätisti, miten Jumalan pelastushistoria alkaa tapahtumaan. Hänen täytyy ensiksi osoittaa, että hän on pyhä. Hän on nuhteeton Jumalan edessä. Hän on se, joka voi pelastaa tämän maailman. Hän voi olla se, joka voi vuodattaa verensä niin, että meidän veri ei tarvitse vuotaa. Hän tulee sinne Jordanille, missä Johannes kastaa. Ja Johannes on heti sitä, että ei hyvä ihminen, että sähän on ihan hyvä, sun pitää kastaa, mutta ei, meidän tulee täyttää Jumalan vanhurskaus. Okei, sanoo Johannes ja kastaa hänet. Ja kun hän nousee sieltä vedestä, hän tulee, sanotaan, että hän kiittää ja rukoilee, niin taivas aukenee. Ja sitten pyhä henki tulee kyyhkysen muodossa. Ja laskeutuu, no sanotaan nyt, täyttää hänet enempi kuin tänne, kokonaan, pyhällä hengellä ja voimalla. Ja siitä hän alkaa osoittamaan, miten voidaan tehdä ihmeitä, miten voidaan elää Jumalan voimassa, ei vaan hyvänä ihmisenä, vaan sillä lailla, että pyhä henki on täyttänyt. Ja niin Raamattu kertoo, Pietari saarnaa Korneuksille siellä apostolien teossa 10. luvussa ihanilla sanoilla. Mä avaan sen kohta tässä näin, kun tulee mieleen. Niin Pietari avasi suunsa ja puhui näille ihmisille, että jokaisessa kansassa se, joka häntä pelkää ja tekee vanhurskaan, on hänelle otollinen. Sen sanansa, joka hän lähetti Israelin lapsille julistaen evankeliumia rauhasta Jeesuksesta Kristuksesta, joka on kaikkien Herra. Te tiedätte, hän sanoo, te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla voiteli Jeesuksen nasarettilaisen.
Hänet, joka väitsi ympäri, teki hyvää, paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneita, sillä Jumala oli hänen kanssaan. Halleluja! Jeesus alkoi valmistella meidän pelastusta, osoitti Jumalan valtakuntaa oikein voimalla ja ihmeiden kautta. Halleluja! Ja musta tuntuu, että me ollaan nyt juuri siinä ajassa jälleen, jolloin Jumala on oikein ihmeiden ja merkkien kanssa kertomassa meille, että tämä kirja on totta. Musta tuntuu, että silloin kun Jumala on tekemässä jotakin suuta, niin silloin se tekee jotakin aivan kunnolla. Kun israelilaiset oli vankeja siellä Israelin, siellä Egyptin maassa, niin mitä Jumala teki? Hän pelasti ne sieltä ihmeiden ja merkkien kautta ja vahvalla käsivarrella se johdatti heidät ulos Egyptistä. Ongelma oli vaan heillä se, että kyllä he sieltä Egyptistä ulos pääsi, mutta koskaan se Egypti oikein päässyt heidän sydämestään ulos. Että ei oikein, että otetaan niin kuin se kaikkein halvin tie pelastuksiin. No kyllähän kun me nyt uskontuu, niin kyllähän se nyt sit riitä. Oi kun mä jo pienenä poikana kyllästyin siihen, kun ihmiset aina sanoo, että mulle riittää se, että kun mä pääsen taivaaseen kynnysmatoksi. Mä sanon, että te olette kaikki mun tiellä, kun mä tuun sinne, että siinä makaatte. Herta kaikkia. Olis teillä nyt semmonen halu oikein rynnätä sinne iskän syliin. Oikein elää sitä, mitä varten olla uskovainen, jos ei ole sitä tosissaan. Jeesus eli tätä elämää tosissaan, täynnä pyhää henkiä, teki ihmeitä, teki merkkejä. Ja hän oli se, joka sitten, hänen se Raamattu sanoi, hän tuli omiensa tyköön. Ajatelkaa, hän tuli omiensa tyköön, mutta hänen omansa ei ottanut häntä vastaan. Vaan te ristiin naulitsitte hänet. Ja hän kuoli, haudattiin. Jos hän nyt olisi tehnyt yhdenkään synnin, hän olisi jäänyt sinne. Mutta Raamattu sanoo, koska hänessä ei ollut mitään syytä, niin hän nousi ylös. Hallelujaa! Meillä on ylösnousu Jeesus Kristus, joka kantoi kaikki meidän sairaudet ja synnit ristin keskimmäiselle puulle. Hallelujaa! Ja sitä armoa Jumala nyt haluaa antaa meille. Te olette kuulleet, kuinka Jumala voiteli hänet pyhällä hengellä ja voimalla. Ja kuinka hän ihmeitä ja merkkien kautta julisti. Ja kun uskomaton maailma tai uskonnollinen maailma hyökkäsi Jeesuksen kimppuun, niin Jeesus sanoi, että jos ette usko, mitä minä sanon, niin uskokaa sen takia, mitä te näette. Voiko mykät alkaa puhua itse? Voiko sokee alkaa nähdä itse? Voiko kuolle herätä itse? Monasti uskonnollinen maailma sanoo, joo, sitähän me emme voi kiellä, etteikö tässä olisi ihme tapahtunut. Mutta se mies on perkeleistä. Niin ne sanoo Jeesuksesta. Kuinka sokea voi olla. Mä oikein rukoilen tänään, että ne läpäät, mitkä sun silmien edessä, joka vihollinen on pannut sinne sun hengellisen sydämen, että ne oikein saisi tippua ja sä näkisit, kuinka ihana Jeesus Kristus meillä on. Oi, halleluja. No nyt olemme tulleet siihen aikaan. Jeesus on noussut kuolleesta ja haluan nyt puhua siitä, mikä mun sydämellä on. Mauri, eikö se kohta lopetti, kun mä en ole vielä aloittanut. Haluan sanotakin teille vähän. Älä lämmitä, silleen heittelen esilöyliä, niin kuin suomalaiset tekee. Vähän olla kauan saavassa, vähän lämmitellä, vähän silleen ensiksi, niin kun otetaan sitten ne kunnon löysit. Että varotan sua, mä oon nyt turvavyö päälle ja istun.
tunnet, että sä istut oikein siinä penkissä turvallisesti. Sillä ei sitä tiedä vielä, mitä täällä tapahtuu, kun oikein päästään vauhtia näihin valtaviin alueille. Tämä on kaikki vaan ollut alustusta. Et jos täällä on joku, joka on laittanut tässä komeeksi ja on irtotukkaa, niin puoli liikä se on siinä. Ettei käy niin kuin ruotisella sedalle, kun se oli niin tukka sitten tässä silmien edessä, kun oikein Jumala kosketti. Tai kun eikö nainen, kun se oikein on, niin se iloitsi pyössä hengissä ja suu alkoa käyrä. Vapainen oli tekohampaat lensi sen nappas, ne jo työsi soutena. Pyörän nyt kaikki. Ja kaikki irtotavarat sinne. Eräs velinkin kuukausi oli kaksi kertaa eronnut ja se sanoi, että rakkauskin oli niin vaikea sana hänelle, mutta kun Jumala oikein kohtasi hänet rakkaudella, hän lensi siihen, puhelin oli tuolla menossa lähetystyöhön ja sitten taas avaimet tuolla, no ja vaan kiitteli Herraa sinne ja iloitsi vapaudesta ja rakkaudesta, minkä hän oli löytänyt jälleen. Halleluja. Ihmeellistä. Kun Jumala antaa parasta, ja hän antaa sen arvosta, mutta sun tarvitsee ottaa sen uskosa vastaan. Voitko tehdä näin? Oikein vetää sen uskosa näin. Vedä oikein tänään, että sanotaan, mä haluan vetää uskosa. Mitä mä tarvitsen, haluan vetää sen. Ja sitten tehdään vähän näin. Nostetaan vähän tätä uskon kattoa. Ettei ole niin ahasta. Että vaikka kirkotkin on rakennettu heti korkeat, niin tuntuu, että uskovat menee sinne näin. Ei saa iloita, ei saa naurata, eikä saa panna kolehtiin. Ne ovat niin sidottuja kerta kaikkiaan, ja Jumala haluaa meidät vapauttaa. Iskä haluaa meidät Jumalan lapsen vapauteen. Ja voimaa. Siihen samaan voimaan, missä Jeesus eli. Emme me pysty elämään niin kuin Jeesus. Siksi me tarvitsemme hänen verensä puhdistuksen synneistä, että me voisimme saada sen pyhän hengen. Syntiähän se niin kauhea asia on sun mielestä. Se riippuu minkä verran. Jos nämä lasi on ylös alas ja kaikki lasit on siinä ylös alas, eikä ole mitään yhteyttä Jumalaan, niin okei, me tehdään vähän silleen, mutta kyllä me oikeastaan hyviä on ihmisiä. Eiks vaan? Ei tämä nyt soi. Mutta jos sanon esimerkiksi, että mä näin otan valokuvan sinusta, sä oot kaunis. No, ensin kaikki näkee, että tuli kaunis kuva. Kuvittelin nyt, että tämä olisi video. Mä olisin videoinut sua koko päivä. Nyt tässä olet vain esimerkkinä. Tai sitten sanotaan, että... Ja sitten mä panen tietokoneeseen. Tänään voidaan panna kaikki tietokoneeseen, eikö vaan? Ja mun piti olla tämä. Hieno kuva tuli, joo. Ja kuvitellaan nyt, että tämä pannaan tietokoneeseen. Ja koko päivän video tuli siihen. Niin kaikki mitä oot tehnyt, kaikki mitä oot ajatellut, kaikki mitä oot sanonut, sinun mielesi, kaikki vaan voitais niinku... Siis mä ajattelin, että Jumala, jos se voisi kuvata, niin hänellä olisi tämmönen, tai hänellä on. Hän katsoo meidän elämää kuin videosta. Ja me joudumme kaikki tekemään tiliä siitä, mitä tämä tulee viimeisenä päivänä näyttämään. Mutta tiedättekö te mitä? Tuomiopäivällä niin se Jumalan video on tehty sillä lailla, että siellä ei näykkää mitä hyvää sä oot tehnyt, vaan koska sä oot silloin tuomion edessä siitä, mitä sä oot tehnyt, jättänyt tekemättä, sanonut tai et sanonut, mikä on väärin, mikä on synti, me synnistä.
Tänne tullessaan mä ajoin vähän liian lujaa, kun mulla oli kiire tänne. Poliisi mut pyssäsi ja antoi mulle sakot. Se kysyi, kukas mies sinä olet? Mä sanoin, että mä oon lääkäri ja mä julistan evankeliumia. Ei se auttanut yhtään, mä sain sakot siitä. Koska ei tuu, ei niinku viranomaisten edessä yhtään katella, kuka sä oot, mitä hyvää sä oot tehnyt, vaan jos sä oot tuomarin edessä, niin sä oot siinä hänen edessään, minkä sä oot tehnyt väärin. Toinen esimerkki. Jos mä kun silloin mun lapset oli pieniä, jos mä olisin valehdellut mun likalle, niin mitä siitä olisi tullut? Ehkä mä olisin voinut sen selostaa jollain lailla, niin olis ymmärtänyt sitä valheena. Mutta mitäs tapahtuisi, jos mä valehtelisin vaimolle? Siitä voisi tulla pienet niin kuin käsittelyt. Mutta mitäs tapahtuisi, jos mä valehtelen työnantajalleni? Ehkä saan potkut. Mitäs tapahtuisi, jos mä valehtelen tuomarille? Vankila. Elikkä synti, kun me katsotaan syntiä, niin ei kysymys siitä, mitä sä oot tehnyt, vaan kelle ja ketä vastaan. Sinä oot sen tehnyt. Muista tämän. Kun on kysymys sun elämästäsi, niin ei ole kysymys siitä, että sä vertaat itsesi toisiin, vaan sä vertaat itsesi, mitä sä olit tai olisit ollut siellä, kun Jumala sinut loi avoimena, jolloin hän voi sinun täyttää ja sinä mitään syntiä siellä olit aivan ihana siellä. Kun Jeesus Kristus nyt tuli, niin hän... Nyt me juomme. Muuten me ei voi kääntää tätä asiaa. Niin tämä on mun olotila ennen kuin Jeesus tulee minun elämään. Ja nyt... Raamattu sanoo, että hänen verensä kautta